huomenta päivää, vaan se olisi keskiviikko. Eilen ei tosiaan tullut video tehtyä tai editoitua. Oli niin kauhia väsyjä. Eilen oli vielä soittopäivä. Luureissa ollut niin paljon ja istunut paljon, niin se ei tolle selälle ole ihan paras juttu. Tietysti sekin vie voimia sitten vanhalta ihmiseltä jonkin verran. Sitten oli vielä toi toissa yö, niin ei tullut paljon nukuttua, eikä kyllä tullut nukuttua hirveästi nyt viime yönäkään. Kaikista eforteista huolimatta. Niin, ja tänäänhän on taimaalaisten juhlapyhäpäivä. Chakri Day. Lähtenyt alkuunsa tuolta 1782 suurin piirtein, jolloin silloinen kuningas Rama I oli myös perustanut Bangkokin, tai tehnyt Bangkokista niin kuin pääkaupungin Thaimaahan. Eli siinä on aika pitkät juuret. Nää on hirveitä nää mersut, millä nää ajelee. Oon mennyt noilla. Ihan kauheita. Eli se on niinku... Chakri on Buddha. Buddha pyhä. Buddhalle tehty. Menkää nyt. Nyt pitää kyllä mennä itekin tuohon varjoon, on sen verran lämmin. Toivottavasti ei tuu poliisi sakottamaan mut. Mä oon helvetin kuuma nyt. Oikeesti polttaa. Huomasin, tossa mulla oli kärähtänyt tuota olkapää toinen. En tiedä koska. Ihan tahallaan ajoin vähän lujempaa tämän pikapin perässä. Halusin nähdä kuilujaa se ajoi, niin melkein 150. 146 oli parhaillaan sillä vauhti. Eikä sillä mikään muu kiire ollut kuin noihin liikennevaloihin jonottamaan. Että se on tämmöstä välillä. Joskus me ajetaan lujaa. Eikä meillä ole kiire mihinkään. Muuta kuin seuraaviin liikennevaloihin. Kyllä nää noita liikennevaloja. Se nyt blokkaa mut koko ajan. Jaa, ei se halut mennä punaisilla. Sitten se jää tähän, kato kaikkien eteen. Tää on ihan perinteinen tyyli taikuilla. Hirvee kiire punaisille, että pääsee vaan jonon keulille. Ei uskalla mennä vasemmalta ohi, kun tuosta tiedä mihinkä se suhaa ton moponsa kanssa. Uskalla. Onko se vaan näin vai onko ne vaan vittu osa niin vitun tyhmiä, ettei ne ajattele? No, täällähän paljon ei ajatella kuin itteensä, mutta... Ei toki kaikki, mutta hyvin monet ajattelee vain omaa napaa.
Okay. สวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่มาดูคาร์ลทูเดย์โอเคมาสาสตานะป้ายบิตุกเซนก็สกสัตมิกะแก่นุตัลขอบคุณครับilmeisesti Mika säkin käyt liikaa tuota samassa seiskassa, niin ne osaa sitten aina kertoa, että sä oot käynyt pian. Siellä meni joku mopokerho. Isot pojat isoilla mopoilla. Meikä vaan ajelee tämmöisellä 6,5-tuolla mopedilla. Sellainen keskiviikkopäivä täällä. Mä mietin tossa sitä live-juttua kerran kuukauteen, niin jos pitäis semmosena käytäntönä nytte, että jokaisen kuun ensimmäinen lauantai, niin silloin se olisi aina periaatteessa samaan aikaan. Se olisi sitten aina helppo muistaa. Jokaisen kuun ensimmäinen lauantai. Sitten tietenkin jos tulee noita lisälive-juttuja, mitä varmasti tuleekin sitten jonkun verran, niin niitä voi ottaa sitten riippuen nyt mikä se tarkoitus sillä livellä on, niin ottaa sitten vaikka 2 viikon päähän siitä peruslivestä. Semmosta tossa nyt vähän ajattelin, että semmosen voisi vaikka lyödä lukkoon. Aloittaa tuossa ensi kuun ekana lauantaina reisun jälkeen. Mutta varmaan reisussa joku live tulee kyllä. On kuitenkin 10 päivän loma, niin siinä kerkee sitten pitää vähän liveä. Muutenkin tämänhetkinen suunnitelma tuonne Phukettiin on se, että vuokraa siitä päiväksi pariksi jonkun vähän tätä isomman moottoripyörän. Varmaan Z900 tai Z1000 ja kävis vähän kiertelemässä niitä Phuketin teitä, että missä olisi mukavia reittejä ajella. Sehän tarkoittaa nyt sitä, että mun pitää ottaa kyllä kypärä mukaan. Kyllähän tuo kypärä menee tonne matkalaukkuun aika näppärässä. Onpas siinä solakka mopo. Voi elämä. No täällä on nyt sattunut sitten taas jotakin. Niinpä tietenkin. Voi voi voi. Aika paljon ruvennut taas näkymään viime aikoina noita kolareita täällä. Thank you.
Eiku vittu, eihän mulla ole kotona mitään juotavaa. Voi perseen sut. Tää mennä tonne Mini Bixiihin. Parasta nuudelia. Ainakin noin mun mielestä. Ketsuppia mulla ei oo. Eli heintsiä vois ottaa. Pikkupuri. Toi ei oo sitä ihan alkuperäistä. Mutta parempaa kuin noin paikalliset. En kyllä muista mitä muuta. Tonnikala on kallista täällä. Hyväisesti yli euron purkki. Tähän mä haluisin muuta. Tekis mieli jotain hedelmäkarkkeja, mutta harvemmin täällä on semmosia. Noi on ihan hyviä noi wildberryjä sitten. Se pikkasen kirpeitä ei paljon. Niilläkin hinta on noussut 1,50 ja nyt on tarjoushinta 10. Sama mikä ne on normaalisti ollut. Hassua. Suomessa ei menisi läpi, että ensin kauppa nostaa hintaa, sitten ne laittaa tarjouksen siihen, mikä pudottaa sen hinnan samaan, kun se on ollut ennen tarjousta. Noita pois. No on hyviä. 68 pattia, herranen jumala. Noita pitää varmaan joskus kokeilla. Plastic pack. Bye bye. Kopunkaa. Kävelytyylistä tietää heti, mikä toi on. Äläkää nuolasko ennen kuin tipahtaa. Tilaamaan ruokaa. Mä en yhtäkkiä nokka vuotamaan ihan älyttömästi. Mikähän siihen tuli? Näyttäkää nyt niitä vitun vilkkuja. Kyllä mä tarvitsen ottaa ton massamanin beef jauhelihalla. Se oli piru hyvä. Joo, semmoisen mä otan. No ja hyviä noin uudelit sitten lämmäyttää silloin, kun tota myöhä yö tulee nälkä, niin sitten ei tarvi lähteä mihinkään.